Mikä fiilis? Miltä juhlinta näyttää? No on se kyllä en mä nyt tiedä mitä sanoa, se on kyllä aika huonoa. Kun kytä ottaa ihan kaikki, joka tulee, ihan kaikki ihmiset, jotka tulee tänne, niin kytät ottaa. Ja vaikka olisi juonut 1 bisse tai 2, sillä ei ole mitään väliä. Mitä luulette, mistä johtuu, että täällä on näin hiljasta tänään? No, se johtuu siitä, että kytät on täällä vittu kaikki alla. Ottaa ihan kaikki, jotka tulee tänne. Katsoo niitä laukkui, kaikkea sellaista. Ja siis joo, mä olin vetänyt niinku pari visseä, niinku 2 tai 3. Ja mulla oli 4 laukussa. Ja ne otti mut ja kaatoi kaikki mun oluet. Ja antoi sakot ja soitti himaan. Et mun mielestä se oli ihan helvetin turhaa. Miten herrat nyt aikoo toipua näistä menetyksistä? Pitää mennä kotiin, niin kuin soitettiin kotota. Ja Ajateltiin varmasti mennä ihan pizzalle tai jotain sellaista. Me ollaan päätetty sellaista, että ei anneta kytät niinku tuhota meidän ilta. Et me pidetään hauskaa nyt ihan vaan sellaisilla tavoilla, mihin on niinku varaa ja mihin, joka ei ole lainvastaista tai mitään sellaista.